Mä nähdään tää saman tien, kun tää peli on päättynyt. Ja... Mitä helvettiä? Siis kaikki se hype, kaikki se meemit, kaikki se suomalaisten usko ennen tätä turnausta. Ja sit se oikeesti käy toteen. Me ollaan nyt voitettu maailman tokaksi paras jengi. Maailman kolmanneksi paras jengi. En se pelaa vittu major finaalissa. Mulla pyörii toi striimi tossa noin. Toivottavasti eihin katsoa sen peliä ennen kuin tää on valmis. Mua kiinnostaa nähdä, että ketä vastaan ne tulee. Mut siis ei tässä vaan riitä sanat enää tässä kohtaa. Käydään vähän läpi tätä ensi tarinaa. Tässä näkyy Challenger Stage. Miten sieltä noustiin. Ensi voitti 3 ottelua, hävisi 1, Renegadesille hävisi kunnolla. Renegadesillä Mibiria vastaa eilen, ei mitään chanceja. Ja Ensi, no kaikki tietää mitä siinä kävi. Sen jälkeen tultiin New Legends vaiheeseen. Lähti haastaa legendajoukkueita. Ollaan 0-2 häviöillä peleissä. Ollaan 0-1 häviöillä kartoissa. Ollaan 0-7 häviöillä kierroksissa. Sen jälkeen aletaan pelaa. Sen jälkeen voidaan Biggie 2-1. Seuraavan päivän kaatuu G2 2-0. Sen jälkeen Avangard. Ja nyt pudotuspeleissä Liquid. Ja sit sen jälkeen pelataan Natus Vincereä vastaan. 9 kartan voittoputki treenin jälkeen. Okei, se kaatui tohon Dustiin. Se ei ollut kauhean vahva selkeästikään. Allu pelasi tosi vaisusti sen peli. Sen jälkeen Mirage. 12-6 tilanne. Eko. Ja sit siitä nostaa. Karttavoittoa. Ja finaali. 2014 asti mä oon kattonut näitä pelejä. Seurannut CS. 2014 mä olin kattomassa ekat pelit CS livenä Assemblyllä. Ja en oo ikinä jäänyt mihinkään yhtä pahasti koukkuun kuin silloin. Siinä oli vaan jotain niin makeeta. Kuinka se urheilu oli just sellaista, just tarpeeksi nopeeta, mielenkiintoista, mitä itse on aina halunnut seurata. Siitä eteenpäin mä oon kattonut joka ikisen majorin, kaikki vähintään 100 000 $ turnaukset, aina unelmoinut siitä, että näkisi suomalaisen joukkueen pärjäävä jossain muuallakin kuin Assemblyllä. Ja nyt meillä on suomalainen joukkue maailman isoimman turnauksen finaalissa. Silloin kun tää joukkue luotiin uudestaan 2018, noin vuosi sitten tällä hetkellä, huhtikuussa. Niin tosi moni ei uskonut, että suomalaisilla olisi enää mitään mahdollisuuksia lähteä haastamaan maailman huippuja. Että Sergein ja Allun pitäisi vaan itse lähteä yksittäisiin joukkueisiin. Vähän niin kuin mitä toi Sani oli tehnyt. Mut tässä nähdään, minkä takia Allu tuli takaisin Suomeen. Onko NIP-finaalissa? Onko FACE-finaalissa? Onko Mausports majoreissa? Ei. Mutta Allu pelaa finaaleissa jälleen kerran. Mulla on ihan sama, mitä huomenna tapahtuu. Mulla on ihan sama, voittaako Astralis. Ja saanko mun timantti pikemmin silloin. Vai voittaako Ensi. Ja saadaan kaikkien aikojen kovin tuhkimo tarina e-urheilussa. Mä haluan vaan nähdä todella hyvää CS:ää. Näistä turnauksen jäljellä olevista 2 peleistä. Eli toi Astralis Mibir-peli ei ole vielä alkanut tän nauhoitushetkellä. Jo pelkästään se, että toi mun Ensi esittelyvideo räjähti suosiossa, on saanut mut motivoitumaan ihan sikana e-urheilun puolesta. Nyt vielä tää, että suomalaiset oikeesti pärjää tuolla huipulla, niin vaan motivoi koko ajan lisää ja lisää ja lisää. Tullaan nostaa Suomi kaikissa lajeissa maailman huipulle. Me aloitettiin viime vuonna StarCraftista ja Dotasta Internationalissa, ja tänä vuonna se on CS:n aika. Mutta nyt ei tällä hetkellä saa mitään kauhean syvällistä analyysiä vielä. Koska tää on niin uskomaton, että saa sanottua mitään. Mutta maanantaina tai tiistaina mä aion tehdä sitten syvemmän analyysin tosta Ensin suorituksesta. Ehkä sit tulee kans joku pieni video, saa nähdä. Sen jälkeen jatketaan muita videoita lisää. Ei mulla muuta. Tuodaan se poika kotiin. Moi moi.